Arvontajuttuja. Ei tolleen. Ei. Ainakaan ei tolleen. Hei, me arvataan meditaatiotyyny. Se ei kylläkään ole tää nimenomainen tyyny, koska tää on mun oma meditaatiotyyny ja se on ollut kyllä aika kovalla käytöllä. Mä kutsun sitä Rauskuks. Tää on kotimaisen valmistajan Sarvajoukan tyyny. Ja vaikka se on vähän rauskuskunnossa, eli aika semmonen niin kuin löysähkö jo, niin sitä saa täytettyä. Täällä on semmonen hyvä vetskari sivussa ja sinne voi ostaa sitä fyllinkiä lisää. On sen jälkeen kuin ihan uusi. Mukana arvonnassa saat, kun kommentoit tämän videon alle. Kommentoit tämän videon alle jotain kesäistä. Mitä sun kesäistä sit onkaan? Se on sun omassa päätettävissä. Onko se sitten aurinkoemoji vai kerrotko, missä sä teet sun kesäistä joogaharjoitusta, meditaatioharjoitusta, mitä vaan, mukana arvonnassa. Ja se suoritetaan 1.8. Sä katsoit tolleen 1.8. Eikö se ollut 1.8? Se oli 1.8. Se oli 1.8. Tuu mukaan arvontaan. Tää opetus oli kans mun mielestä aika kiva tää, että niinku vetäis sen täältä tälleen. Arvotaan Rausku. Ei oikeesti.